Minna, miten me ollaan päädytty tekemään tällaista musikaalia? Ehkä melkein 10 vuotta sitten alkoi tämä prosessi. Ja me löydettiin tämä teksti ensin Norjasta. Ja Norjan kautta saatiin tietää, että se olikin australialainen. Kyllä. Ja sitten oltiin vähän Lontooseen yhteydessä, sitten taas Australia. Tämä oli pitkä prosessi. Ja sitten me saatiin tää Suomeen. Kyllä. Ja nyt me saadaan tehdä tästä ensimmäinen suomenkielinen tuotanto. Miltä se tuntuu? Ihanalta. Onpa kivaa tehdä ihan uusien ihmisten kanssa ja sit sun kanssa ensimmäistä kertaa ohjaajana ja tänne. Musta oli ihana päästä tekemään tällaista 4 naisen juttua. Naisten kanssa on yleensä tosi kiva tehdä töitä ja kyllä sinne yksi miesohjaajakin sit mahtuu. Kiitos. Tästä porukasta niin Jonna on mulle mun niin kun hyvä itse asiassa ystävä. Ja siellähän on. Siellä työn touhussa. Tällaista tää on. Täytyy myöntää, että mua aluksi vähän ujostutti. Sitä jotenkin ehkä kuvittelee aina, että jos kauheasti keskittyisi, niin voisi tehdä itsestään vähän semmoisen hienomman vaikutelman kuin mitä on. Mutta sitten huomaakin, että ei kannata. Mä en ole koskaan ollut mukana missään vastaavassa, mistä olisi tullut itselleen niin hyvä mieli. Keskiössä on siis 4 naista, eri ikäistä, eri elämänvaiheissa olevaa. Kerro vähän sun roolihahmostasi Suskista. Suski on 3 lapsen äiti, ehkä vähän väsynyt välillä. Onko se tuttu sulle? Ei, jotenkin? ei. Mä muistan, mitä mä sanon ja mitä mä laulan, niin se riittää, että mä ilmestyn paikalle. Ainakin elämäntilanne on hyvin sama. Ja olen tosi väsynyt. Koko ajan ja hermorohduksen partaalla. Matleena, et tule tässä teoksessa äiti, etkä ihan heti vaimokaan. Minkälaisia fiiliksiä sulla nyt on tästä jutusta? Innolla odotan. Meillä on sairaan hyvä työryhmä ja vaikuttaa tosi niinku semmoiselta kiinnostavalta roolilta päästä tekemään. Jos sun pitäisi kuvailla tätä musikaalia muutamalla sanalla, niin miten sä kuvailisit? Hauska, koskettava, realistinen, samaistuttava. Joo. Se on pienimuotoinen, mutta salaviisas teos. Hyvin realistinen. Siitä ei hirveästi ole sitä höttöä. Et se on aika näin se on ja selviydytään ja perkele. Et se on vähän niin kuin se Suski. Mikä tässä on ihanaa, että ne on niin erilaisia nämä naiset. Et jokaiselle löytyy ihan varmasti joku henkilö, johon on helppo samaistua näistä 4. Tunnistin jokaisessa 4 henkilössä paljon itseäni. Joo. Jos ei itseänsä, niin moni tunnistaa ne suskit sieltä omasta elämästä, niin kuin säkin oot sanonut. Olen sanonut, että tunnistan ystäväpiiristäni muutamia suskeja. Joo. Tämä teos kun kertoo 4 naisesta, jotka on ystäviä keskenään ja he näkevät joka viikko perjantaisin lounaalla. Niin onko sulla tällaisia naisverkostoja tai tyttöporukoita, champagnekerhoja, lukupiirejä? No on! Siis meillä on esimerkiksi sosmuijat. Siihen kuuluu siis 3 mun lisäksi, eli se on vähän niin kuin tää. Se on toi musiikkiteatteri, mikä meitä yhdistää. Joo. Ikävää. Kun pääsis edes omalla ajalla eroon. Niin. Mä perustin tällaisen puutarhakerhon, jonka nimi on Garden House. Ja meitä on siis 3 naista ja mennään näille kukkamatkoille, mutta siellä ei kyllä hirveästi kukkia katsota. Et se on enemmänkin tällainen rimpsun rampsun reissu. Ja voi aina sanoa miehille, että nyt on tää joka vuotuinen matka Tallinnaan, suunnittelee kesäkukkaistutuksia. Mulla on ihan valtavasti kaikkia erilaisia champagnekerhoja, lounastapaamisia ja erilaisia ryhmiä. Ja yhteen klinijengiin kuuluu muun muassa Jonna. Sama jengi tekee aina joululaatikot yhdessä. Meillä on Christmas Casserole-ryhmä, kyllä. Joo. Mulla on siis niitä niin paljon, varmaan ehkä 10 erilaista semmoista WhatsApp-ryhmää. Yhden nimi oli Hormonit, taudit ja kivut. Ja sitten on 1 miljoona semmoista ryhmää, jotka on vaan jäänyt jonnekin jonkun työryhmän jälkeen elämään omaa elämäänsä ja siellä sitten aina satunnaisesti jotain jutellaan. Mutta semmoiset aktiiviset, niitä on ehkä 5 tai 6. Mikä tällaisen verkoston ja porukan merkitys on? Mä voisin sanoa, että mä en ehkä olisi niin henkisesti niin hyvässä kunnossa. Mä en varmaan olisi selvinnyt elämäni kaikista kupruista ilman niitä. Läheiset naisystävät on ollut mun semmoinen tuki ja turva. Et silloin kun tuntuu, että kukaan muu ei ymmärrä, niin sit voi sinne laittaa jotain ihan älytöntä. Ja ei tarvitse edes nähdä, vaan se, että tietää, että ne muut on siellä. Kyllähän se on yksi isoimmista asioista elämässä, että on rakkaita ystäviä, joiden kanssa voi jakaa sille asioita. Mulle ystävyys on sellainen elämää kannatteleva iso voima ja semmoinen ikuinen asia ja tosi tärkeä asia mun elämässä.
ja mulla on hirveän erilaisia ystäviä, niin kuin toisistaan poikkeavia ja myös eri-ikäisiä ystäviä. Et mä voisin sanoa, että mulla on niin 16-vuotiaasta 80-vuotiaaksi niin hyviä ystäviä mun elämässä. Joku asia vaan yhdistää. Meillähän on tämä kauhea sanonta, että nainen on naiselle susi. Niin olemmeko me tästä samaa mieltä vaiko eri mieltä? Täysin eri mieltä. Mitä vanhemmaksi sitä on tässä tullut, niin sitä enemmän haluaa jotenkin kamppailla pois siitä ajatuksesta. Ja joskus ehkä itseäkin vaivannut. Niin. Koetko sä olemassa romanttinen ihminen? Joo, kyllä mä oon romanttinen ihminen. Olen todella, joo. Millainen on mielestäsi romanttinen teko? En mä osaa sanoa. Siitä on niin pitkä aika. No, oletko sä itse romanttinen ihminen? Väittäisin olevani, mä ainakin joskus ollut. Mä näen, että se on tulossa takas tää romantiikka. Oletko sä mielestäsi romanttinen ihminen? Olen. On tosi paljon, todellakin. No millä tavalla tämä näyttäytyy? No, se voi olla jotain sellaista arjen pientä, tai sitten se voi olla suurempia tekoja. Joku ihana romanttinen kylpyläloma vaikka. Sä oot ihan tällainen perinteisen romanttisuuden Siis mä oon kannattaja. aivan. Ja siis mähän rakastan kaikkia romanttisia komedioita. Okei. Nehän on ihan parhaita. Mikä on paras? No The Holiday tietysti. Tietysti. Koska siinä on Jude Law ja se on maailman ihanin. Mulle tehtiin tämmönen romanttinen teko, että mulle piirrettiin sydän mun auton ikkunaan, kun oli satanut lunta. Ja kun mä aamulla lähdin heittämään lapsia tonne kouluun ja hoitoon, niin siellä oli semmoinen sydän. Se Ja on sulla on aika vahva romanttista. epäilys, että se oli sun oma puoliso. Niin, mä toivon. Minkälainen teko on sun mielestä romanttinen teko? Se, että muistaa jonkun pienen asian, että on sanonut joskus, että mulle tulisi hyvä mieli ja sitten joku ihminen muistaa sen. Että ihminen kuuntelee sitä, mitä mä sanon. Vaikka olisikin absurdia tai irrationaalista, joku pieni ele, ei tavara tai muu, mutta joku semmoinen, että muistaa, mitä on toivonut. Se on musta tosi romanttista. Sinä olet äiti. Kyllä. Sun supervoimasi äitinä. Se, että ne nauraa mulle ja mä kestän sen. Se, että ne pitää mua vähän koomisena hahmona. Se on tosi vapauttavaa. Se kannattaa mun mielestä myös niin kuin vanhemmuudessa, että on oma itsensä. Että sallii itsellensä myös virheet. Joo. Tietysti yrittää parantaa aina välillä itseänsä, että se näin, mutta ehkä semmoinen armollisuus ja Joo. että saa olla oma itsensä. Mikä on sun supervoima äitinä? Mä haluaisin sanoa kärsivällisyys, mutta se ei välttämättä aina ole päde. Joskus mulla on hirveästi sitä, mutta viime aikoina ei ole ollut. Joten mun supervoima on iPadit. iPadit. 2. Sun supervoimasi naisena. Valo. Mä ainakin itse koen, että herkkyys on mun supervoima. Tämä on hyvä. Joo. Joo. Ja se on ehkä aika monella muullakin naisella. Joo. Mun supervoima vaimona on varmasti se, että mä oon niinku se sellainen, niinku, joka keksii, että nyt tehdään tää, sitten mä varaan lapsenvahdit ja sitten me mennään. Että me saadaan joskus sitä kahden keskeistä aikaa, niin se on minä. Mä oon niinku se machine, joka lähtee sillä buukkaan. Sä järkkäät. Mä oon järkkääjä. Mikä on sun ruoka- tai leivontabravuurisi? Eikä. Se taitaa olla kyllä porkkanakakku. Porkkanakakku. Joo. Ja mikä siinä on tärkeintä? Kosteus. Kosteus. Ei kermaa eikä mantelia. Oho. Ei missään nimessä mantelia, se on hirveä etiketti. Saksanpähkinää? Ei. Ei? Ei. Oletko sä ruoanlaittoihmisiä? Mä oon silleen niin kuin hyvä, että mä pystyn tekemään melkein mistä tahansa ruokaa. Mutta mä en ole mikään gourmet-kokki, mutta kaikki on selvinnyt hengissä mun kokkauksista ja 3 lastakin on kasvattanut. Ruokaa mä tykkään tehdä tosi paljon. Mä en leivo. Joo. Mä oon hyvä hostaan ja tykkään järjestää illallisia ja pitää ihmisiä hyvänä mun kodissa tai mökillä. No mähän en varsinaisesti ole mikään semmoinen kodin hengetä. Okei. Mutta mä tossa testailin niitä valmiskeksejä. Siinä on siis taikina ja sitten ne laitetaan uuniin. Niistä tuli tosi hyviä. Ehkä siitä voi tulla mun uusi Sun bravuuri. bravuuri. Mä teen skagenröraa, eli mikä tää niinku katkarapusalaatti ruotsalaisittain. Joo. Kyllä mäkin kutsuisin sitä Skagenröraa, niin se on sellainen, että jos mä en sitä tarjoile jollain sukusynttäreillä, niin sit porukka lähtee himaan. Jos sä olisit kodinkone, mikä sä olisit? Kahvikone. Koska mun mielestä kahvi tuoksuu niin ihanalle ja sit se on ihana se ääni, se
kun ne menee ne Oi. pavut. Mikä on sun lempikodinkone? Pesukone. Ihan vaan sen takia, että sit se kasa niitä kalsareita niin pienenee. Mikä on sun lempi siivousväline? Ei mikään. Homma siivooja. Okei. Mustuneet noi kaakelien saumat, ne silikonit. Mä oon ymmärtänyt, että ne ei siis siivoamalla parane, että ne pitää vaihtaa. Mutta ne kalkkitahrat kaakeleissa, niin ne saa pois sillä semmoisella skraballa, jolla putsataan keraamista liettä. Sellaiset valmiit puhdistusliinat, niin sä voit aina ottaa uuden. Kunhan se on sellainen, niin kuin, että se maatuu ja kaikki nämä ekologisuudet, niin sitten ei ole niin huono omatunto. Mun lempisiivousväline on ehdottomasti siis tämmönen robottiimuri. Sillä Sä laitat nimi? sen sinne pyörimään ja kun sä lähet johonkin ja sit kun sä tuut takaisin, niin on siistiä. Sen nimi on Mansikka Roobe, muistaakseni. Joo, Totta mun kai. lapsesta on Jos sä olisit kodinkone, mikä sä olisit? En mä imuri ainakaan olis. Mä olisin joku semmonen, mä en sano koninkodetta, mutta mä olisin sellainen laite, jolla saa semmoisia saippuakuplia. Saippuakuplakone. Saippuakuplakone, siellä missä tuli paljon saippuakuplia. Mä olisin se. Mikä on sun lempisiivousväline? Jossain vaiheessa se oli siis imuri, mutta nyt kun minäkin olen siirtynyt robotti-imuriaikaan, niin mun täytyy sanoa, että se suihku, se lasta. Sillä voi nimittäin myös lakaista lattiaa, siis niin kuin sillä saa pölyt paljon paremmin kuin sillä vanhanaikaisella harjalla. Ja sillä voi myös pestä ikkunoita ja niin kuin, se on mahtava lasta. Jos sä olisit kodinkone, niin mikä sä olisit? Tehosekotin. Ei vaatine perusteluja. Ei. Lempisiivousvälineesi tai kodinkoneesi? Semmonen strutsin sulka, semmonen pölyhuiska. Sehän liittyy vähän semmoseen, mä just sanoin, että mä en oo kodin hengetär. Joo. Mut sit on siinä vähän semmoista tämmöstä. Mutta sä sanoit, että sä oot romanttinen ihminen. Ehkä tää luo sen romanttisen mielikuvan kodin hengettäryydestä. Ehkä. Nyt tulee 3 nopeeta. Okei. Okay. Mitä tulee mieleen sanasta äiti? Minna. Lapsi. Minä. Vaimo. Nainen. Rakas. Sormus. Mikä on elämässä mahdottominta? Ei mikään. Mahdottominta on kyllä, että aika loppuu. Tää kuulostaa kauhean dramaattinen. Mut kun ei ole riittävästi aikaa, kun pitäisi ehtiä nukkuu ja sitten tehdä omia juttuja. Kyllä. Kaikkea. Niin se on ehkä se mahdottominta on se, että ei riitä. Riittämättömyys. Se oli hieno vastaus. Miksi ei heti tullut? Niin, no niin, riittämättömyys. Joo. Joo. Mikä on elämässä mahdottominta? Mennään naimisiin. Sehän toimii tähän teokseen. Musta toi on hyvä toi meikko, kun toi on noin iso. Pitää vaan katsoa, ettei hameen alle liikaa vilahda. Mulla liikaa naisnäkökulmaa.